No niin, moi, se oli joka pelaveitolla, moi, ja tänään on testissä tämmönen juoma pitkästä aikaa, tämmönen uusi tämmönen kaves, ja tämä on kova herpes, niin kuin siinä näkyy, ja näkyy, että kova herpes maku, ja tietääkseni tämä on ihan uutuus, ja tätä saa esiin Vismasta ja Sittarista ainakin. Ja mä voin tähän laittaa tuo, no, kaikki tietää kova merkin, niin mä panen tuohon. Ja sitten on herpes, niin herpes yrtti, niin mä voin siinäkin laittaa kuvaa nyt. Ja joo, eli tommonen on herpes. Ja joo, etä näitä vaan aukaisemaan ja katsomaan, että minkä maku tämä on. Tietääkseni tää on ihan uutuusmaku. En oo aikaisemmin sattunut kohdalleen. Tiedäkseni tämä on aika uutuusmaku. Kamera vielä kestää vähän aukasta, mutta... Ai niin, tykkää videosta ja tilaa kanavaa, jos haluaa lisää tulevaisuutta tehtäviä. Sekä muista myös laittaa kanavaa jakoon. Ja muistakaa kommentoida alas testiehdotuksia. Mutta joo, kaajetaan. Siinä tulee. Happoja löytyy. Aja vaan ihan vielä reiluttelua. Joo, voi. Ja sitten maittakaa. Maku on semmonen... Tällainen laimea Coca-Cola maku. Ja kyllä tällä joku yrtti maittuu ihan selvästi. Joku yrtti tällä kyllä maittuu. Elikkä se on varmaankin tämä herpes, joka tulee taas tähän näkyviin. Ja joo. Joo, ja tosiaan... Olen saanut... Aivan vastelu, elikkä mulla oli aivan 3-5 ja se on hyvä, ja väri on semmonen aivan sinne vaikka 2-5 koko aika tulee kovan tapainen väri ja maku maa taas vielä kerran Coca-Cola herpes. Uusi yritys. Coca-Cola herpes. Ja. Maku on semmonen 2,5-5. En ehkä itse ostas enää uutta kertaa, mutta... On ehkä semmonen 2,5-5. Ja joo, tosiaan. Tykkää videosta ja tilaa kanava, koitetaan saada meikälle 1000 tilaajaa täyteen. Ja joo, muuttakaa jakaa kanavaa eteenpäin. Ja tosiaan tykkää videosta ja tilaa kanavaa. Sekä muuttakaa kommentoida tuonne alas testiehdotuksia. Ja joo, se olisi ensi video. Tykkää videosta ja tilaa kanavaa. Se on moi moi.